Tervetuloa jälleen Pirren Olkkarin kahvipöydän ääreen. Täällä Hollolassa vietämme yhteistä aikaa ja keskustelemme naisissa tänään unelmista. Aihe, joka usein mielletään, että se kuuluu naisille, mutta katsotaan nyt mihin päätelmään tullaan. Mulla on täällä vieraana Sari Ahola diakonissa ja Helena Salakka yläasteen opettaja. Tervetuloa. Kiitos. Ja te olette tuonut nyt vanhan tavan mukaan nämä leivonnaiset. Kumpi aloittaa? Helena. Mä voin vaikka kertoa ensin. Eli halusin tuoda rommileivoksia ihan sen takia, että perinteisesti musta tuntuu, että unelmista tulee mieleen semmoiset vaaleanpunaiset bebeleivokset tai joku semmoinen unelmahöttö. Mutta mä halusin tuoda tämmöisiä oikein niin kuin ruskean perusleivoksen näköisiä leivoksia. Ja jos on vielä kunnon tämmöinen R, että se on oikein tämmöinen suomalainen särisevä kirjain, että unelmat voi olla niin kuin totta ja ne ei ole vaan höttöä. Okei, ja sitä on sitä vaaleanpunaista sitten tässä. Sitä on täällä kuitenkin. Koska Sari, sullakin on tässä tällaista hyvin niin kuin jämäkkää. Joo, jämäkkää on ja kaloreita on enemmän kuin nolla. Eli ne on amerikkalaisia suklaakakun palasia. Oho. Ja amerikkalaisuus ja amerikkalainen kakku liittyy yhteen mun toteutuneeseen unelmaan. Ja sitten kun unelmista puhutaan, niin myös siihen, että usein kun unelmista keskustellaan ystävien kesken, niin silloin syödään hyvin ja sitten sen jälkeen vielä herkutellaan kakun ja kahvin kerran. Vau, ihanaa. Teillä oli kyllä tosi hyvät perustelut. Ja teillä on kyllä sanakin hallussa, mä tiedän. Sinä Helena vaihdoit toimittajan ammatin just tässä niin opettajan työhön. Kerro, millainen on sun unelma koulupäiväsi? No unelma koulupäivä. Tässä on tosiaan nyt tätä uutta elämää takana vasta 3 viikkoa. Joo. Niin unelma koulupäivä on varmaan sellainen päivä, jossa on monta oppituntia. Aha. Ja sitten hyviä kohtaamisia, naurua, oppilailla on hirveän hyvä huumorintaju. Ja voi olla, että siellä on myös jotain vaikeita asioita. Et se on myös luottamuksen osoitus, jos oppilaat uskaltaa kertoa, että heitä vaikka kiusataan. Et ei toki siinä mielessä unelmakoulupäivä ole se, että kaikki kertoo, että heitä kiusataan jatkuvasti. Mutta tarkoitan sitä, että tunteita laidasta laitaan ja sitten mennään asioiden kanssa eteenpäin. Aivan, joo. Sä oot nuori opettaja. Mä huomasin sen tosta, että on monta oppituntia. Joku muu olisi ehkä sanonut, että olisi lyhyt päivä. Mutta sitten Sari, kun mä pyysin sua tähän ohjelmaan, niin mähän sanoin suoraan, että mä haluan sun tähän ohjelmaan. Mä tiedän, että sulla on sanottavaa, mutta mä sanoin, että mistä sä haluat puhua? Ja sä sanoit heti, että unelmista. Miksi? Joo. Mä sytyn unelmista. Unelmat ei mulle ole vaan todellakaan höttöä, niin kuin Helena mainitsi tämmöisen sanan. Vaan unelmat voi olla myös realistisia tai ne voi olla realismia silloinkin, kun ne toisten mielestä on ihan huuhaata. Ja mä oon ollut semmoisissa tilanteissa aika paljon elämässäni, että mä oon saanut nähdä, kun joku ihminen tulee eloon ja saa kiinni omasta unelmastaan. Ja siinä on jotain tosi herkullista ja ihanaa. Unelmat kantaa elämää ja ne sytyttää sydämen eloon ja siksi musta niistä on ihana puhua. Oi että. Siis tosi kauniita sanoja. Ja muuten hei, otatteko te näitä tässä? Jokin. Ennen kuin päästään pitemmälle tässä. Tässähän on sellaisia sanoja, jotka vähän läheltä liippaa, että on tämmöinen kuin haave, toive, toivo. Romantiikka on usein sellainen, joka liitetään niin kuin unelmia. Ajatellaan ensimmäiseksi, että se on jotain tällaista arkipäiväisestä hyvin kaukana ja tai eksoottista ja isoja tunteita ja rakkautta. Luuletteko te, että unelmia voi olla ilman jotain romantiikkaa. Niin. Mä ajattelen, että sitten jos määritellään, että mitä se romantiikka on, että kyllä varmaan voi olla ilman romantiikkaa. Mitä luulette, nyt jos tässä olisi joku mies keskustelemassa, niin hänestä olisi varmaan ihan kummallista ylipäätänsäkin puhua unelmista, että miehet varmaan ilmaisee sen toisella tavalla, että tämä Martin Luther King hän sanoi, että I have a dream. Mutta en mä kyllä kauhean monen miehen ole niin kuin kuullut sanoa, että voi mä unelmoin uudesta moottoripyörästä tai mä unelmoin jostain. Miten te olette huomannut, miten miehet nämä unelmat ilmaisee? No musta tuntuu, että miehet puhuu tavoitteista. Miehet ei puhu unelmista. Et sen takia mä itsekin tuossa varmaan kärjistin aluksi, että puhuin unelmahötöstä. Että 2008 vuonna, kun Jutta Urpilainen tuli uutena naispolitiikkona vahvasti esille, hän yritti puhua unelmista. Että nyt aletaan suomalaiset unelmoida ja tehdä niistä totta. Ja se leimattiin heti tämmöiseksi unelmahötöksi.
Mutta sitten taas, jos Jyrki Katainen puhuu fantastisesta Suomesta, niin sitä ei välttämättä heti leimata samalla tavalla. Niinpä. Että mä luulen, että se myös riippuu, että kuka sen unelmasanan sanoo. Ja Martin Luther King tuossa just tutustuin häneen, kun joku aika sitten tänä vuonna, niin vai oliko se nyt tässä, joo kuitenkin, oli tämä 50 vuotta tästä puheesta, niin tutustuin siihen ja sehän on valittu niin kuin 1900-luvun vaikuttavimmaksi tai vakuuttavimmaksi puheeksi. Aivan. Et toisaalta sitten mä luulen, että jos hän olisi puhunut vaan semmoisia jotain romanttisia lauseita, joilla ei mitään niin kuin todellisuuspohjaa, niin ehkä sekin puhe oltaisi leimattu unelmahötöksi. Mutta hän oli jo vahvasti toiminut ennen sitä puhetta niin kuin rotuerottelun eteen. Ja. Hän oli jo tehnyt tekoja ja jos tavallaan kohti sitä unelman toteutumista. Niinpä. Niin tavallaan hänen näillä unelmillaan oli jo vähän katetta. Joo, kyllä. Että mä toisaalta luulen, että kun miehet puhuu unelmista, niin he jo vähän puhuu niinku tavoitteista. Ja se on jotenkin jollain tavalla mielletään mediassa myös uskottavammaksi. Niinpä. Kun toi oli hyvä, toi viittaus Urpilaiseen. Joo. Kyllä. Mitä sä luulette eri luonteenpiirteet siis? Nainen on tunteellinen. Liittyykö se sitten siihen, että niinku naisten unelmointi on tällaista pilvissä, pää, vähän tämmöistä. Ja miehet on enemmän tällaisia käytännöllisiä jalat maassa. Musta on mielenkiintoista. Hei, muuten ottakaa näitä. Mä ollaan nyt vaan puhuttakaa. Kumpaa te haluatte ottaa? Joo. Toi on kyllä mahtavan näköistä. Lähtisikö tämä ihan näin, että vaan paperireunasta kiinni ja varovasti nostaa. Kyllä. Kiitos. Niin, musta on mielenkiintoista se, että me ei tiedetä, mitä ihmiset ajattelee. Niin. Me tiedetään vaan se, mitä he puhuu. Eli se, että kun me yritetään saada haltuun se, että mitä miehet mahdollisesti ajattelee unelmista ja unelmoiko he vai onko heillä tavoitteita, niin me ei tiedetä kaikkea, mitä he ajattelee. Silloin kun mä puhun unelmista, mä puhun sellaisesta jostakin, mikä liittyy sydämeen. Aha. Ja mä uskon, että kun meillä on kosketus meidän omaan sydämeen, huolimatta siitä, ollaanko me miehiä vai naisia, niin sieltä löytyy myös unelmia, eikä vain tavoitteita. Unelma voi olla tavoite, mutta sitten mulle unelma on ehkä sanana tämmöinen, että siihen liittyy ripaus jotakin, mitä mä en itse voi saavuttaa. Niin kuin joku tavoite on ehkä helpommin konkretisoitavissa ja voidaan asettaa ihan askeleet, että tämä on tavoite ja kolme eri vaihetta, miten siihen päästään. Unelma voi olla ehkä vähän semmoinen, että osa voidaan määrittää ja sitten osa on sellaista, että siihen tarvitaan ehkä pieni ihme tai vähän onnea tai jotain. Ja mä oon taipuvainen uskomaan kyllä, että miehetkin unelmoi. Ehkä he ei puhu siitä niin herkästi, koska se, mikä liittyy sydämeen, on myös haavoittuvaista. On, totta. Ja sitä haluaa suojata ainakin sellaisilta ihmisiltä, jotka vois polkea sitä. Ja ajattelisin, että jos itse olisin julkisuuden henkilö, niin en ehkä menisi jostain torilta huutamaan intiimeimpiä unelmia, niin ihan sen takia, että ne on haurasta aluetta, herkkää aluetta. Joo. Ja ainakin ne tärkeimmät haluaa katsoa, että kenen kanssa me jaan. Kyllä, joo. Mä just olinkin kysymässä sitä, että miten semmoinen, onko se enää unelma, jos sen kertoo toiselle? Et jos ajatellaan näitä nuoruuden aikaisia juttuja, niin jotkut ihan sellaiset salaisimmat haaveet ja unelmat kerrottiin vaan niin parhaalle liikkakaverille. Ja vähän tuntui siltä ehkä, että jos se nyt julistaa jotenkin, niin se menettää merkityksensä ja kaikki tietää. Ja voi tulla joku kateelliseksi ja sanoa, että no sulla nyt on kaikki, että miksi sä nyt vielä jotain unelmoit. Mä nostaisin tuohon ehkä kaksi näkökulmaa. Että Suomessa jotenkin perinteisesti ollaan aika semmoisia nöyriä ja vaatimattomia. Ja jos ajatellaan vaikka mitä tahansa vaaleja, niin kukaan ei sano 4 vuotta aikaisemmin, että haluan muuten presidentiksi isona. Että haluanpa muuten olla seuraavissa vaaleissa mukana. Että meillä aika vähän tosiaan niitä unelmia sanotaan ääneen. Mutta toisaalta sitten on itse huomannut, että niitä pitäisi sanoa ääneen. Että nykyään Suomeen on tullut tämmöinen joukkorahoitus, mikä on maailmalla jo aika tämmöinen tunnettu juttu. Eli on nettisivu, esimerkiksi mesenaatti.me. Ja siellä voi tavallaan jakaa unelmansa. Ja siellä on esimerkiksi tämmöisiä yhteisöllisiä projekteja. On esimerkiksi eteläamerikkalainen bändi, lahjakkaita soittajia, mutta heillä ei ole rahoitusta heidän levylle. Suomesta kerätään rahoitus, sinne voi osallistua 10-2 ja saa vastikkeen niihin kaikkiin, mitä lahjoittaa. Eli tavallaan siinä, kun unelma sanotaan ääneen, meillä on tämmöinen unelma, niin ihmiset voi tulla mukaan ja sitten se unelma voi oikeasti toteutua. Aivan, odotetaan, että no mitä nyt tapahtuu ja sehän on vähän häpeällistä, jos ei sitä sitten mitään tapahdu siihen suuntaan. Kyllä. Ja sitten toisaalta mä ajattelen, että
mun mielestä elämän rikkain, parhain osa on se, että elämää voi jakaa jonkun kanssa. Ja unelmat, eli se sydämen jakaminen, niin se on niin ihan asia, että voi jakaa jonkun kanssa. Et mulla itsellänikin on semmosia unelmia, jotka on kulkenut mukana monta vuotta, jopa vuosikymmeniä. Ja ystäviä, joiden kanssa on menty sitä kohti. Ja yhdessä jaettu sekä pettymykset että odotukset. Ja oikeastaan se on keskeinen osa sitä unelman toteutumista. Et jos se olisi joku semmoinen niin intiimi salaisuus, että se jäisi vaan minulle, niin elämästä jäisi mausteet. Eli kyllä mä rohkaisisin jakamaan. Aivan, mutta ainakin jollekin, mutta jollekin, niin kuin sanoit, niin tietylle. Niin. Joo, kyllä. Näin varmasti on. Ja sittenhän tietysti niin nyt eri kansakunnat on erilaisia. Että just niin kuin sanoit suomalaisista, niin saattaa hyvin olla, että jos sanoo jonkun unelman, että mä haluan sitä, niin saattaa vanhemmat sanoa, että älä nyt hulluja puhu, että ei meidän suvus kukaan ollut tommonen, että älä nyt kuvittele. Mutta siis vaikka Amerikassa, sinnehän moni suomalainen lähti sitä unelmaansa toteuttamaan, että rahaa tulisi ja saisi hyvän aseman. Että siellä ollaan varmaan ihan eri linjoilla. Miten teidän mielestä luonne vaikuttaa? Kyllä se varmasti vaikuttaa, että jos näin keittiöpsykologian termein puhutaan, niin tämmöiset melankoliset taiteilijaluonteet varmaan pääsee aika syvälle sinne haave- ja unelmamaailmaan. Ja heillä myös ehkä tunteet vaikuttaa paljon siihen. Ja voi olla sekä negatiivisesti että positiivisesti. Kyllä, että voi olla, että on korkea kynnys lähteä toteuttamaan, pystynkö minä. Ja sitten taas tämmöiset ehkä pinnallisemmat ihmiset, niin kuin itse on. Niin mä onko se pinnallinen? No mä tarkoitan, että mä en pääse tunteissa niin syvälle kuin ehkä tämmöiset tunteelliset ihmiset. Niin mä sitten vaan ehkä ajattelin, että no tässä on unelma. Nyt sitten tarvitsisi ehkä tehdä jotain, että tässä on ne ensimmäiset askeleet. Että kyllä mä väitän, että se luonne vaikuttaa. Kyllä varmaan, joo. Onko positiiviset ihmiset enemmän taipuvaisia tällaiseen unelmointiin? Kyllä mä uskoisin. Unelmointiin liittyy riski. Niin, siinä on aina se, että jos mä unelmoin, jos mä uskallan jo ajatella, että kumpa tai voisiko näin tapahtua, niin mä asetun tavallaan alttiksi haavoittumiselle. Totta. Ja jos mä jaan sen jonkun kanssa, niin vielä enemmän. Voi olla, että se ei koskaan toteudu. Että kyllä varmasti. Ja sitten tietysti elämän kokemuksethan ne, siis jos joku nuori jossain herkäsiässä, no nämä nyt on nämä sydänsurut varmaan yksi, joka on kaikkein raastavin. Hirveä. Itse kokeneena myöskin, niin sehän voi saada aikaa vaikka mitä kamalaa. Että ei pitkään aikaa uskallaisi unelmoida mistään, jos on saanut oikein takkiinsa. Ja varmaan sitten toisinpäin myös, että jos tulee joku positiivinen kokemus, että se rupeaa sitten, tämä unelma on toteutunut, hei, mä voin unelmoida vielä vähän enemmän ja pikkusen enemmän vielä laittaa tähän. Miten sitten eri ikäkaudet? No lapsien unelmathan on hyvin tällaisia konkreettisia, että kun saisi uuden pyörän tai pääsisi Linnanmäelle, että heillä ei varmaan vielä ole semmoista käsitystäkään siitä, että voi jostain unelmoida. Että monta kertaa hän ne kuvittelee, että sen saa, minkä toivoo, että mun just eilen 3 vuotta täytynyt lapsenlapseni, niin hän ilmoitti hienosti niin äitinsä kirjoittamassa tekstiviestissä, että hän haluaa syntymäpäivälahjaksi puimurin, hyppyrimäet, vesiliukumäen ja siivousmopin. Hän ei niinku ollenkaan ajatellut, että ei voi saada hyppyrimäkiä pihaan. Että siitä vaan ne siirretään. Mutta sitten kun nuoruus tulee, niin mä oon jotenkin mieltänyt, miksi me mielletään, että nuoruus on just sitä sellaista haaveitten aikaa. Kyllä se varmaan oikeasti on. Niin. Nyt kun tuolla murrosikäisten kanssa päivänsä viettää, niin kyllä huomaa, että he on niin tulevaisuusorientoituneita. Että he miettivät, että mitä koulun jälkeen, mitä peruskoulun jälkeen, mitä sitten ehkä sen seuraavan oppilaitoksen jälkeen. Niin. Mitä sitten isona, mikä on se ammatti, kuka on ehkä se mun unelmien mies tai nainen, perhe. Kaikki on niin auki. Kyllä. Kyllä se varmaan jotenkin korostuu siinä kohtaa. Niin mä luulen kanssa. Sitten toisaalta nuoriso on sellainen viehättävä piirre, mitä toivoisin enemmän meidän ikäisille tai oman itseni ikäisille, mä oon 51 kohta, niin nuoret on ihana luovia. Ja he on ennakkoluulottomia, että elämä on rikkaampaa, jos me annetaan luovuudelle ja ennakkoluulottomuudelle tilaa. Jotenkin se, mitä puhuit tuosta sun lapsenlapsesta ja siitä, minkälaisia toiveita hänellä on, niin mä ajattelin, että siinä on valottavaa se, että lapsi uskaltaa vielä unelmoida. Ajattelen niin. Ja ei rajaa sitä unelmointia niin, että onko se järkevää vai ei, onko se mahdollista vai ei. Joo. Lapsi vaan kertoo sen, mitä hän sydämessä on. Niin just. Ja mä uskon jotenkin sen uskon kautta, mikä mulla on Jumalaan, että
että me saadaan olla samalla tavalla ikään kuin lapsia, vaikka oltaisiin lapsellisia, ja heittäytyä ihan mahdottomiinkin unelmiin. Kukapa tietää, mikä osa siitä unelmasta toteutuu, jos ei kaikki. Tulee mieleen tämmöiset joissain työpaikoissa käytetyt tämmöiset työpajat, missä niinku heittäydytään tämmöiseen aivoriiheen, että kootaan kaikki ideat, vaikka ne olisi kuin mielettömiä tahansa, ja päästetään ikään kuin irti se järkevyys, tai laitetaan se johonkin laatikkoon vähäksi aikaa. Ja tämmöisistä tulee usein tosi hyviä juttuja, mutta siinä tarvitaan vähän sitä, että olen lapsen mielinen, enkä mieti, voiko tämä toteutua. Niinpä. En tiedä, ehkä se toteutuu. Ehkä, joo, kyllä on sellaistakin huomannut, että joskus voi toteutua tämmöinenkin. Ja sitten tietysti aikuisilla on nämä omat työnsä ja perheensä ja talonsa. Et luuletteko te, että luodaan paineita nuorille perheille siitä, että kun kaikissa mainoksissa on isä, äiti, kaksi lasta, koira, mökki, auto, talo. Et se on niinku aina se sama stereotyyppinen tämmöinen kuva unelma perheestä. Eikä se ole mahdollinen kaikilla? Ja onko se sitten se paras mahdollinen? Mä luulen, että nykyään ihmisten unelmat on hyvin erilaisia. Että tunnen itsekin ihmisiä aika erilaisista perheistä. Että Lahdessa on yksinhuoltajia tosi paljon. Ja. Onkohan jopa 1/3 perheistä on yksinhuoltajaperheitä. Että musta tuntuu, että yksinhuoltajuus on nykyään niin yleistä, että tavallaan ehkä se paine siellä jossain on ja se meillä luodaan. Mutta tavallaan sitten kun näkee, että moni elää kuitenkin toisin ja se on tosi tyypillistä, niin se myös ehkä vapauttaa elämään sitä oman näköistä elämää. Aivan. Ja siinä voi olla, että se tilanne on, että ei välttämättä alun perin ole pyrkinyt siihen, että olen nyt yksinhuoltaja, mutta elämä on vaan vienyt siihen tilanteeseen. Kyllä. Että sitten tavallaan, niin kun, että mä uskon, että siinäkin tilanteessa sitten unelmia tarvitaan. Kyllä. Kyllä mä uskon tuohon, mitä sanoit, luodaanko paineita, niin mä uskon, että varmaan monella tavallakin esimerkiksi media tai mainonta tai elämäntavat luo paineita ihmisille, varsinkin silloin, jos he ei oikein tiedä, että ketä että he on. Että mikä on mun unelma, minkälainen ihminen minä olen. Että aina joskus, kun mä oon toiminut sieluhoitotyössä paljon, niin törmännyt ihmisiä, jotka huomaa, että mä elän jonkun toisen unelmaa. Ja lasten kautta. Tai vanhempien unelmaa tai puolison unelmaa. Ja kyllä. Ei ole mitään aavistustakaan siitä, että mitä mä itse toivon, mitä mä itse haluaisin. Ja, silloin tullaan siihen, kun se oma unelma löytyy. Joku voisi sanoa, että se on ehkä elämän sisältö tai merkitys, nyt käytetään sanaa unelma, niin löytyy jotain elämisen arvosta, jotain, mikä vapauttaa. Kyllä. Ja silloin ei ehkä päästä tämmöisen jonkun mainonnan tai toisten mielipiteiden kautta vaikuttamaan niin paljon, mutta kyllähän se vaatii sisäistä muutosta ihmiseltä, jos on ensin ollut siellä siinä tilassa, että mä en oikeastaan halua mitään, mä en tiedä, kuka mä olen, tai mä miellytän toisia, mä elän niin kuin minulta odotetaan. Joo, kyllä. Et mun mielestä unelma on, ja unelman toteutuminen on parhaimmillaan silloin, kun ihminen on löytänyt sen oman sydämensä, että mitä sinne on kirjoitettu, mikä on minua varten, ja toteuttaa sitä tai tavoittelee sitä semmoisella tavalla, että se ei ryöstä niitä ihmisiä, kenen kanssa elää. Et unelma mun mielestä on se varjopuoli myös, että et jos on ahne unelmalle ja elämälle, niin voi tallata huomaamattaan jalkoihin aikamoisen määrän ihmisiä. Kyllä, se on se minun unelma, joka on se kaikista tärkein. Joo, ja muut jää sitten niin. Et jotenkin semmoinen unelma on mun mielestä kauneimmillaan, että se ei ryöstä toisia ja se tuottaa toisillekin jotain hyvää, iloa. Jotain elämää. Joo. Mitä sitten, jos mä ajatellaan ihan vanhaa ihmistä? Mä oon tätä paljon miettinyt, että minkälaisista asioista vanhukset unelmoi. Me ollaan kaikki sitä kohden menossa. Että onko se sitten vaan sitä, että saisi sen, jos on naimisissa sen rakkaan ihmisen kanssa yhdessä vanheta ja saisi hyvää hoitoa ja että saisi ihmisarvo sen loppupuolen elämästä. Mutta sitten jos mennään vielä ihan äärimmäisyyksiin, onko kuolivuoteilla enää unelmia? Mä uskoisin, että on. Riippuu varmaan maailmankatsomuksesta. Että uskon, että ketkä sitten uskoo siihen, että kuoleman jälkeen on elämää. Niin. Varmasti sitten unelmoi. Että jos on vaikka 100 vuoden iässä, niin unelmoi ehkä tapaavansa sitten niitä elämänsä ihmisiä. Jos taas uskoo siihen, että tässä oli tämä kaikki. Niinpä. Niin, onko siinä sitten unelmia? Joo. Mä itse olen ollut kauhean vaikutettu siitä, kun Raamatussa puhutaan näistä Abrahamista, Iisakista ja Jaakobista, niin kuin siellä sanotaan jotenkin tähän tyyliin, että hän eli pitkän elämän
elämästä kylläänsä saaneena hän veti jalkansa peitteensä alle ja nukkui pois. Ja hänet otettiin isiensä luokse. Mä niin kuunnelmoisin tällaisesta. Joo. Että vois niin kuin ajatella, että nyt mä oon tehnyt kaiken sen. Mä haluan päästä jo pois. Ja sit jos pääsisi. Ja jos pääsin näin helposti, että vaan vetää peiton päälle ja aamulla on pois. Tuossa äsken kysyit, että unelmoiko vanhus tai niin. Ihminen, joka on ehkä kuolivuotellaan, niin mulla on sellainen tuntuma, mä olin äitini saattohoidossa mukana, se tulee joo. Ehkä siitä myös, mutta sitten semmoinen oma joku sisäinen tuntuma tai ehkä se on kuvitelma myös, että et mitä pidemmälle elämässä edetään ja mitä vähemmän sitä on jäljellä, sikäli kun me se tiedetään, niin kaikki kiteytyy jotenkin pieniin hetkiin. Ja silloin, jos on kuolinvuoteella, niin ehkä silloin se hetki on tärkein. Niin. Se, että joku tulee, pitää kädestä kiinni, koskettaa, on kiireetön, että saa vielä silloin vastaanottaa rakkautta. Että mä uskon, että unelmoinnin taito, jos se opitaan, tai uskallus ajatella, toivoa, niin mä uskon, että se säilyy ihan ikään katsomatta. Ja unelmien muodot ehkä muuttuu totta kai. Sisältö, mitä se on. Kyllä. Ja tuohon, jos sä sanon, niin yksi sellainen varmaan, mikä ehkä sitten iän myötä voi tappaa niitä unelmia, niin on huomannut katkeruus. Joo. Tai katkeroituminen. Että on nähnyt just semmoisia melkein 100-vuotiaita vanhuksia. Heillä on ollut kova elämä. He on käynyt läpi sodat ja pulavuodet ja ties mitä. Mutta jotenkin se semmoinen unelmointikyky ja toivo on säilynyt läpi elämän. Mutta sitten voi olla, että on niitä ihmisiä, jotka on käynyt ihan läpi saman tien ja on katkeroitunut. Ja sitten tavallaan on elämälle jotenkin katkera ja kyyninen, eikä sitten enää jaksa, eikä osaa unelmoida. Joo. Mutta tiedätkö, mun tuli nyt mieleen tässä, että eräältä 9-luokkalaisilta pojilta, kun koulu oli loppumassa, mä kysyin koko luokalta, että mihin nyt teinät täältä lähtee, että kuka menee lukioon ja kuka mihinkin. Ja sitten mä kysyin muutamalta pojalta, että mihin te aiotte, niin ne sanoi, että työttömyyskortistoa. No se tuotteko te ihan tosissaan? No ehkä siinä oli vähän ironiaa, mutta kyllä se jotain kertoo. Mä ajattelin, että voi kauhean, 15-vuotiaat nuoret, niin heidän unelmaansa on päästä työttömyyskortistoon. Että miten tällainen voi olla mahdollista? Että missä vaiheessa kuka ja mikä on tappanut tämän unelman? Mutta ehkä siinä on tässä sukupolvien kierre. Yksi tuttu on sosiaalityöntekijänä Helsingissä ja kertoo, että nyt tulee vastaan niitä kolmannen polven huumeiden käyttäjä samassa perheessä. Että jos siinä on tavallaan se malli, jonka saa, niin se sitten helposti jatkuu ja jatkuu. Että ehkä tuossa olisi tässä vanhemmilta saatu malli. Ja olisipa sitten hienoa, että siinä olisi sitten joku ihminen, joka sitten kertoo, että hei, on muitakin vaihtoehtoja. Joo, kyllä varmasti. Ja sitten nuoren ei ole helppo saada jotenkin itseensä sitä uskoa, että et mä pystyn ja mä osaan ja on mahdollista, että jos ei saa sitä esimerkiksi kotoa. Ja kotona ei ole aina helppo antaa sitä, koska meidän, jos ajatellaan vaikka Suomen tilannetta tällä hetkellä, niin ne on ihan niinku realistisia, niinku realiteetteja, että ihmisillä on oikeasti vaikeaa ja on oikeasti tosi haastetta. Että se vaatii aika paljon kotona vanhemmiltakin voimavaroja ja ymmärrystä, että että he pystyvät tukemaan sen nuoren kasvua siihen, että sillä on elämänusko. Kyllä. Et huolimatta siitä, onko siellä hengellisyyttä tai ei, mutta semmoinen myönteinen toivokas ajatus. Toisaalta sitten kaikki tällaiset pettymykset, niin kyllähän niitäkin tarvitaan. Ja kyllähän nekin vahvistaa ihmistä, että jos nyt ajatellaan vaikka suurien ikäluokkien lapsuutta, mä nyt itse edustan sitä, niin ei niin kuin, mulla oli suurin haave pienenä, että voiko mä saisin tuon naapurin tytön kolmipyöräisellä pyörällä vähän ajaa. Ei sen kummempaa. En mä edes halunnut itselleni sitä. Mutta eihän sillä koskaan saanut ajaa, mutta kyllä mä sitten kerran salaa ajoin sillä. Ja samoin mun serkku tunnusti tässä vähän aikaa sitten, että hän hirveän kateellinen oli, kun mulla oli sellaiset akuankkasaappaat. Ja hän kanssa salaa niin kerran niitä kokeili. Että kyllähän tällaisia pettymyksiä pitää myöskin sietää. Mutta että rajansa joka asialla. Mutta onko teidän mielestäni niin kuin tässä unelmoinnissa joku tolkku? Pitääkö siinä olla, täytyykö sanoa, että no tolkku, se nyt täytyy olla unelmoinnissakin, että tässä nyt voi kaikkea saada. Voiko unelmoida liikaa? Mä tarkoitan täällä sitä, että siis tämä taidemaalari Van Gogh, niin hänellähän oli sellainen unelmamaailma, mihin hän meni. Mutta hän ei tavallaan päässyt sieltä pois. Ja sehän on varmaan jo aika sairasta. Että varmaan semmoinen ihminen, joka menee sinne ja pääsee taas tähän tavalliseen reaalimaailmaan, niin silloin se on varmaan ihan vielä normaalia, vai?
Mä vastaisin tuohon, että niin kuin omalta kohdaltani, että no mun unelmoimisella ei varmaan ole mitään tolkkua. Että mä ajattelisin näin, että unelmien ja tämän hetken välillä on jännite. Ja tietysti on arvokasta elää tätä hetkeä. Ja mun mielestä se kertoo myös jotain terveydestä. Että jos mä elän vain siellä haavemaailmassa, aivan, niin silloin voi vähän ehkä huolestua, että mistä on kyse. Mutta omalla kohdalla on käynyt niin, että mitä enemmän mä oon oppinut tuntemaan Jumalaa isänä, niin sitä hullumman lailla mä unelmoin, no niin sitä rohkeammin. Ja mä oon saanut myös nähdä, että niitä unelmia toteutuu. Joo. Sä tiedät, että se isä voi sen kolmipyöräisen sulle antaa. Joo. Mutta se, jos jotenkin elämä ei ole enää kiinni siitä, että jos ne ei toteudu, niin elämä on tosi hyvää nyt. Että voisi sanoa, että ehkä tasapainoinen unelmointi voisi olla jotain sellaista, tämä on nyt sitä, mitä itse ajattelen, että unelma on ikään kuin levossa. Se ei raasta, se ei revi, se ei ryöstä. Ja. Mutta kun mä ajattelen sitä, mä tunnen, että mä oon elossa. Ja. Eli silloin ei ole pakenemispaikkoja, vaan ehkä jotain semmoista, jotain hyvää, mikä hoitaa jonain arkipäivähetkenä. Sillä hetkessä eläminen varmaan ja se, tästä hetkestä nauttiminen on se tärkeä. Että, että onhan moni ihmisiä, jotka ajattelee, että voi miten ennen oli hyvin. Ja sitten voi kun mulla olisi sitä. Ja sitten se menee siinä se vuosi toisensa perää. Eikä huomata, että se on tässä. Että mulla ei ole hätää, että mulla on aika hyvin asiat kuitenkin. Saanko tuohon ottaa yhden näkökulman? Niin, nykyään varmaan virtuaalimaailma haastaa myös ehkä sen perinteisen käsityksen niin kuin tästä reaalimaailmasta ja unelmamaailmasta. Kyllä. Että entisaikaan kirjojen kautta päästiin sinne unelmamaailmaan pakenemaan tai viihtymään. Mutta nykyään puhutaan lisätyssä todellisuudesta ja meillä on virtuaalimaailma jatkuvasti läsnä. On Second Lifeit ja muut, jossa mä voin vaikka valita hahmokseni 60-vuotiaan miehen. Mä voin lentää siellä eri maailmoissa. Että tavallaan nykyään me myös pystytään toteuttamaan semmoisia ihan niin kuin uudenlaisia, hullujakin unelmia. Aivan. Tavallaan sitä kautta, että meillä on virtuaalimaailma, johon on pääsy. Totta. Että tavallaan siellä pääsee kokea semmoisia maailmoja, mitä ei ehkä tässä, tässä elämässä. Että jos on vaikka pyörätuolissa ja siellä tosiaan pääsee lentämään ja tekemään tosi monenlaisia asioita. Että nykyään myös niin kuin nämä niin kuin rajat muuttuu ja murtuu. Kyllä, joo. Mä oon sitä kanssa miettinyt sitten, että miten, että jos on joku täyttymätön unelma ja on esimerkiksi ikä ajanut jo sen ohi, eikä ole aikanaan tarttunut siihen. Esimerkiksi tehnyt lapsia, tehnyt tai yrittänyt saada lapsia, sanotaan näin, niitä ei tehdä. Ne saadaan. Ja sitten aika menee ohi, niin merkitseekö se myös tällaista tällaista elämätöntä elämää mahdollisesti, jos ei ole niin kuin sulla aikanaan tarttunut siihen. Ja huomaa, että nyt ei enää voi. Ikä tai joku muu on tullut esteeksi. Aika moni asia on nykyään vielä mahdollista myöhemmälläkin iällä. Niin, paitsi tämä lastenteko. Paitsi lastenteko. Niin. Mutta siinäkin mietin niin kuin sijaisvanhemmuutta. Mm. Että jos ei voi biologisia lapsia saada, niin voisiko tarjota vaikka lomalapsille kodin silloin tällöin. Kyllä. Että tavallaan on tavallaan monenlaista vanhemmuutta nykyään ja voi tarjota kodin ainakin silloin tälle lapsille. Kyllä. Tai sitten jossain opiskelussa niin on ikäihmisten yliopistoja ja vaikka mitä. Että jos ei ole vaikka silloin 40-50-luvun lapsena päässyt opiskelemaan ylioppilaaksi, silloin se oli harvinaisempaa, niin tiedän ihmisiä, jotka sitten 60-vuotiaana suorittaa lukion. Tiedätkö, juuri oli tässä mun ohjelmassa eräs nainen, jonka isä väitteli tohtoriksi 87-vuotiaana. Kyllä. Että siis unelmia tarvitaan, se on ihan selviö. Osaatko sä vielä Sari sanoa, miten niitä? Niin mä ajattelin, että en tiedä onko aina näin, mutta joskus varmaan unelman takana on joku täyttymätön tarve. Niin. Jonka joku muukin asia voi täyttää kuin sen unelman toteutuminen. Joo, Ja itse olen kokenut näin, että on ollut jotain asioita, mitä on unelmoinut ja ne ei ole toteutunut ja on tullut pettymystä. Ja sitten kuitenkin sen unelman takana ollut tarve, niin se on täyttynyt. Ja se unelma on ikään kuin asettunut uomiinsa, että se ei ole kipeä enää eikä raasta eikä muuta. Mutta sitten onhan, se on vaan elämää myös, että jostain asiasta täytyy laskea irti. Okei, tämähän on meidän hyvä lopettaa. Antoisa keskustelu. Ihana. Kiitos kutsusta. Kiitos. Kiva, kun tulitte. Kiitti. Ja nyt syödään kahvia sitten lisää. Tämä on kyllä ihanaa. Tämä leivos. Aivan mahtavaa. Ja kuinka ihanaa toivottavasti.